No niin, hyvää iltaa mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin arvostella teille tällaisen teoksen kuin Luovuuden praktiikat, Seth Godin. Ja tää on tämmönen self-help-teos nyt sitten ja suomeksi pitkää aikaa. Mä en yleensä lue suomeksi. Mutta tän nyt onnistuin löytämään edullisesti, joten päätinpä sitten lukea. Ja Seth Godin on tämmönen markkinointikuru ja on pitänyt paljon luentoja, kirjoittanut blogia. Mainitsee tässä, että on kirjoittanut 7500 blogitekstiä. Ja tää kirja on vähän niinku jaettu tämmösiin blogimaisiin niinku lyhyisiin otteisiin, joissa on jokaisessa oma otsikko, mutta sitten sen lisäksi meillä on tässä chaptereita. Eli rakenteellisesti hyvin mielenkiintoinen kirja, mutta käsittelee siis käytännössä luovuutta ja luovuuden esteitä. Ja mä tykkäsin itse tästä kirjasta tietyllä tapaa, koska no tää tyyppi on vähän semmoinen haastava kaveri kyllä, että voisi sanoa silleen, että jos sä luet yhden Seth Godinin kirjan, niin sä oot lukenut ne kaikki tietyllä tapaa, mutta siitä huolimatta tää aina lisää jotain näihin. Ja en yhtään ihmettele, miksi tää on onnistunut tekemään tästä omasta kirjasarjastaan niin kuin tavallaan myyvän, koska ne on aina vähän liian lyhyitä nämä teokset. Ja sitten tulee vähän semmoinen fiilis aina, että joo, että toisaalta ja toisaalta. Mitä niin kuin tämä tyyppi sanoo esimerkiksi just liittyen luovuuteen tässä, niin on niitä ajankäytöllisiä juttuja, just niitä, että mihin pitää sanoa ei ja mihin pitää sanoa kyllä. Ja sitten myös siihen, että miten niin kuin tämmöistä omaa luovuuttaan voi tuoda niin kuin esille toisille ihmisille. Ja tämä on vähän tällainen, että kun Seth Godin, en mä tiedä, että onko Seth Godin itse sinänsä niin kuin taiteilija, en mä sanoisi, mutta siitä voi olla ehkä vähän hyötyä jollekin ihmiselle, jolta löytyy vähän luovuutta. Ja sitten samalla tämä kirja käsittelee myös tätä tulevaisuutta, että jos mietitään tulevaisuutta, niin minkälaiset duunit tulee automatisoitumaan ja että mitä sä voit niin kuin lisätä tähän tämmöiseen maailmaan. Mä itse kokisin, että se mitä totuusetsivä tekee, niin on hyvin semmoista, niin kuin, että tätä on vaikea kenenkään toisen ainakaan niin kuin lähteä tekemään. Tietysti näitä kirja-arvosteluja voisi duunata kuka tahansa, mutta monet mun jutut, mitä mä teen, niin on vähän hankalia lähteä kenenkään toisen silleen tekemään. Että tällä kaverilla on semmoinen kirja kuin Lynchpin, joka käsittelee just tätä, että miten voit kehittyä semmoiseksi ihmiseksi, joka on vähän niin kuin korvaamaton niin sanotusti. Kyllähän se tietysti ainahan on vaihtoehtoja, mutta se kysymys on siitä, että sä teet jotain niin originaalia, että se ei ole enää silleen korvaamattomissa tai korvattavissa. Mutta joo, tää oli tämmönen kirja, Luovuuden praktiikat. Elikkä mä sanoisin, että joskus Seth Godin, niin tämä jutut voi olla vähän sellaisia, että ne vie sua ihan eri suuntaan, mutta sitä voi jossain vaiheessa niin kuin palaset loksahtaa vähän kohdilleen. Ja niin, että kun nämä yleensä on niin kuin luettu sille, että on niin kuin uraneuvontaa, tämä niin tietyn teksti, mutta en mä nyt siitä tiedä. Sille. Mut joo, semmoinen teos onneksi venasin siihen asti, että onnistuin saamaan melkein puoli ilmaiseksi tämän kirjan, koska ei tämä ole ihan niin hirveä hyvä teos kyllä, että kyllä tästä jävästä on selvästi ollut mulle hyötyä, mutta tämä on vähän semmoinen kirjailija, että jos sä et niin kuin laita sitä, mitä se sanoo niin sanotusti toimintaan, niin sitten voi olla, että näistä ei oikein saa yhtään mitään irti. Vähän voisi varmaan todeta, että tätä kirjaa ei kannata niin kuin lukea, jos ei ole valmiiksi jotain niin kuin sutinaa niin sanotusti omassa elämässä. Että ei sitä sinne tule tavallaan luomaan. Tällä tyypillä ei ole semmoista samanlaista kykyä motivoida sua niin kuin tekoihin kuin joillakin toisilla tämmöisillä. Niin kuin, tämä ei ole niin kuin elämäntapa coachi, tämä kaveri. Tämä on vähän jotain muuta. Silleen. Yksi juttu, jonka mä kyllä tein tämän tyypin innoittamani, oli toi blogi, jonka mä perustin, mutta en mä oo sitä viime aikoina kyllä niin kuin kirjoittanut hirveästi,
hirveästi sitten, että on paljon juttuja, joita mä en silleen julkaise. Tai mistä te ette tiedä mitään, joka tapahtuu ennen sitten, kun mä alan niin kuin kuvaamaan ja muut. Mut näistä kirjoista mä puhun, koska sitten pystyy aina näkemään sen, että millä on ollut vaikutusta. Ja tässä oli nyt tällainen. Thumbnailillekin on merkitystä. Mutta joo, tällä jäbällä on näkemystä myös tähän moderniin sosiaalisen median maailmaan huomattavasti enemmän kuin ehkä jollakin toisilla ihmisillä ja siihen, miten tässäkin somemaailmassa kannattaisi markkinoida itseään. Mutta täytyy muistaa se, että kun sä oot jollain tuommoisella platformilla, niin siellä on kaikki se kilpailu, mitä siellä on. Toivottaa omaa messagea jossakin, niin se ei välttämättä tuo mitään tuloksia just sen takia, että siellä on niin paljon muitakin kilpailijoita. Et se on ylipäätänsä aika ihme, että munkin kanavalla on nyt jo 75 000 niin kuin klikkausta tai katsontakertaa, jos mietitään sitä, että kuinka paljon kaikkea muut YouTubessa on. Et se on kuitenkin jo jotain. Joo, toivottavasti sitten jatkossa mun setit rupeaa kasvaan ja asiat etenee, mutta tässä on uusi vuosi alkamassa ja mä oon nyt lukenut paljon teoksia ja toivottavasti te saitte tästäkin revyystä jotain irti.